Erittäin hyvää huomenta, arvon YouTube-seuraajani. Oon just tässä, just tulin tuolta, kello on 5. Just tulin tekemästä kardiota, 30 minuuttia kävelymattoa. Aika hias vauhti ja paljon kulumaa kävelymatossa. Aamupala just teen tässä. Tehdään sille, että mä teen aamupalan, syön, sitten kun alan kahville, niin palaan paremmin asiaan. Kauhean nälkä, niin haluan syömään. Eli mä teen aamupalan, syön, juon kahvit ja sitten kahvin kanssa rupatellaan enemmän. Täällä tulee mulla proteiini omelette. Siinä on sieniä, sipulia, pinaattia ja 12 valakuaista. Ja sitten mä laitan vielä kaurapuuron mustikoilla ja vadelmilla ja kanelilla ja suolalla ja jienne. Okei, mä kuvaan vielä miltä tuo näyttää tuo omelette valmiina, niin palata. Boo! Niin hyvää. Tuohon tietenkin piti vähän ketsuppia laittaa tuohon omelette munakkaaseen. Sitten syömään. Today is Sunday, October 7th, is that right? Wow, yeah. All right. Aamupala syöty ja kello tulee nyt 6:30. Tai on sitä tietenkin jo kohta tunterana, kun mä söin. Niin. Mä oon pyrkinyt nyt sillä, että semmonen 1,5–2 tuntia viimeisestä suullisesta mä oon reenaamassa. Elikkä tuossa 7:30 aikaa menen salille. Ja tänään teen selkää nyt aamusta. Ja illalla olkapäät. Mutta ei kai tuota, nyt ollaan vähän hiljaista täällä YouTubessa, koska ollut vähän tuota semmoista perusdiettiväsymystä ja muuta, niin en oo sitten jaksanut kuvata, koska ei ole ollut fiilistä. Ja jos ei ole fiilistä kuvata, niin niistä videoista kyllä tulee sitten niin väkisin väännetyn näköisiä, että mä en halua sitäkään. Nyt on tuota maanantai 8. lokakuuta ja kisaviikko. Lauantaina olisi H-hetki. Lauantaina oli 11:00 aamulla alakukilpailu. Elikkä se on varmaan siellä, olikohan siellä Dominikan tasavallassa Suomeen, niin olikohan siellä 6 vai 8 tunnin aikaero. Elikkä silloin aamu 11 siellä, niin se on täällä vissiin perjantaina sitten joku 2 tai 3. Ja sitten toinen kisa on sitten iltapäivä 5:00. Elikkä silloin varmaan kello on täällä joku 9:10–11:00 aamulla. En ole ihan varma, mutta vissiinkin se menee sillä lailla about. Ja nyt tosiaan aletaan pikkuhiljaa viimeistelemään. Ja tuossa keskiviikko, torstai, perjantai sitten vähän kuivatteluhommia, että nyt on vielä vesi tosi korkealla ja reenaan ihan normaalisti. Totta kai reeneissä tulee pikkusen semmoista luonnollista hölläämistä, koska ei aivan ole niin paljon energiaa vetää päätyvästi, mutta mä reenaan ihan niin kovaa kuin pystyy. Ja, että ei minusta ole mitään järkeä niin
loppua kohden keventää reeniä tai alkaa puristelemaan jotenkin enemmän. Se vaan roppa tyhjenee tyhjää. Menee vaan super lättänäksi, että yrittää vaan reenata kovaa, niin pysyy paine siellä ropassa ja sitä rataa. Mutta ei kai tosi hyvillä fiiliksillä sille, tai mikään kauhean kisafiilissä ei vielä tässä vaiheessa ole. Mutta kyllä se kisafiilis yleensä sitten tulee, kun pääsee sille kisapaikalle rauhoittuu ja värihommia ja muuta, niin kyllä se siinä sitten alkaa pikkuhiljaa fiilikset nousemaan. Mutta en mä ole tässä edellisestä videosta reenannut ja päivä kerrallaan mennyt ja reenannut ja tehnyt kardiota ja sitä rataa. Tällä hetkellä mä en tee enää kuin yhden kardion päivässä, aamulla vaan ennen aamupalaa. Ennen aamupalaa ja reenaan kahdesti päivässä. Ja todennäköisesti huomenna, niin kyllä mä varmaan keskiviikkonakin vielä reenaan. Keskiviikkona lähdetään 9:00 Jounin kanssa Helsinkiin. Meillä on siinä se Helsinki Airportti-hotelli. Siinä nukutaan. Ja torstaina 7:00 lennetään Saksaan. Siellä 4 tuntia otetaan kentällä. Ja siitä suora lento 10 tuntia sinne Punta Canaan sitten. Ja siellä meillä on Hard Rock-hotelli. Oli kyllä hulupea. Siinä on meillä poreammeet keskellä huonetta ja viimeisen päälle. Siinä taisi olla jokahan sinne reilu $500 yö. Mä olin kilpailija, mä sain pikku alennuksen, niin siinä on kyllä hulluppian näköinen paikka, että en ole kyllä ikinä ollut nuisistissa hotellissa. Ja tainnut aika vähän kyllä hotelleissa ollutkin, mutta mukava lähteä sinne. Tosi lämmintä siellä näyttää olevan 30 astetta ja semmoista. Sitten Jose Raymondin kisaa siellä ammattilaiskisassa, että näkee tosi paljon semmoisia ihmisiä, ketä itsekin seuraa. Raymondin kaikki YouTube-videot on kattonut ja aina katon, kun se laittaa. Tosi mukava ja semmoinen maanläheinen äijä. Sen kanssa on kyllä varmasti mukava jutella sitten kasvotustenkin. Juania näkee ekaa kertaa. Mutta Juanienkin kanssa varmasti paljon juteltavaa. Sitten tietenkin Victori on siellä ja Jondela Rosa, joka järjestää sen kilpailun. Sitten Dennis James oli tulossa. Ja sitten oli tulossa tämä Flex Wheelerikin oli tulossa sinne. Ja varmaan näkee kaikkia muitakin näitä body-huippuja ja muuta, niin on kyllä ihan mukava reissu tulossa. Omasta kunnosta nyt ei sillä osaa sanoa mitään, koska mä oon niin semmonen, että ikinä ei ole sillä lailla hirveänä mihinkään tyytyväinen. Mutta kyllä se koko ajan tuossa nyt paranee ja ihan sillä lailla luottavaisin mielin kuitenkin olen ja parhaani annan siellä. Toivottavasti menee hyvin ja saisi omat tavoitteet täytettyä siellä, mutta sitä ei koskaan ei voi vaikuttaa muihin, että jos siellä on parempia, niin sitten on, että jos ei voittoa tule, niin sitten reenataan seuraava off-seasoni kovempaa ja tehdään taas lissaa lihoa, niin kyllä se jossakin vaiheessa hedelmää kantaa. Mutta tähän on kyllä nyt panostettu 110% tähän kisaan. Ja toivottavasti mä nyt saan sitten tuolta mitä lähden hakemaankin. Mutta katsotaan, sen näkee sitten. Mitähän muuta mulla oli mielessä? Ei kai, tämä viikko menee nyt ihan normaalisti tuonne keskiviikkoon asti ja keskiviikkoiltana alkaa reissuja. Siinä varmaankin menee sitten aika hitaasti, varsinkin torstaina, kun 10 tunnin lentu, niin ei oikein tiedä. Ehdottakaa, jos teillä on jotakin ehdotuksia, mitä lennon aikana voisi tehdä, että saa ajankulumaan. Mä en tiedä, pystyykö se lataa läppäri, jos vaikka jotakin sarjaa katsoo, koska eihän tässä akku riitä kuin pari tuntia, jos katsoo jotakin sarjaa varmaankin. Niin mä nyt tein vaan tämmösen
videon ennen reissua, että näette vähän missä mennään ja mikä meininki ja sillä lailla. Niin me kuvataan Joonin kanssa tuo koko reissu, mitä siinä nyt keritään ja pystytään ja jaksetaan ja muistetaan jne jne. Ja sen reissun jälkeen, kun mä tuun kotiin, niin mä sitten teen videon siitä, niin se on sitten seuraava video, mikä tulee. Nyt torstaina lähetään ja sitten ensi viikon tiistaina ihan illasta on kotona, niin jos mä siinä loppuviikon aikana saisin tehtyä videon sitten sitä reissusta. Jos tulee paljon kuvattua, niin ainakin jos yhden osan saisi sitten julkaistua sitten. Mutta ei kai, mä voisin juoda tässä vielä toisen kupin kahvia ja lähteä podailemaan ja 11 parturiin ja sitten vielä pari päivää normihommia ja päässään sitten pikkuhiljaa taas nauttimaan työn tuloksista ja normaali arkeen kiinni, että kaikista haastavintahan mulle melkein tässä on se, että ei ole energiaa olla perheen kanssa läsnä niin hirveänä, että siitä on tosi paha mieli itsellä. Mutta Aila ymmärtää onneksi, että sitä on vain hetkellistä ja on sitä puhuttu monta kertaa. Että eihän se ole tämä viimeinen pari-kolme viikkoa kuin lyhyt hetki elämästä, mutta se tuntuu pitkältä ajalta, kun itse olet siinä hetkessä. Ja et jaksa lasten kanssa niin hirveänä touhuta ja muuta, mutta pitää antaa se aika takaisin sitten. Kisan jälkeen. Poikien kanssa lähdetään 300 Kemijärvelle viikoksi tuossa sitten kilpailun jälkeen, niin Aila saa ladata kotona akkuja ja nukkua hyvin ja muuta. Niin. Mutta ei kai tämän ihmeempiä. Kaikki hyvin ja painetaan täysillä nyt nämä viimeiset päivät vielä. Ja keskiviikkoiltana aloitetaan reissu ja semmoista. Toivotaan, että menee hyvin. Pitäkää peukkuja. Palataan yritän saada ensi viikon loppuna sitten ensimmäisen osan videosta, mutta en lupaa mitään, mutta reissu kuvataan ja heti julkaisen videon reissusta, kun kerkeän ja sitä rataa. Ollaan kuulolla.